Morjesta porukka, meikäläisen nimi on Toni ja tervetuloa jälleen kerran videolle. Tänä päivänä Richard Burns Rally. Moni on mulle sanonut aina, että pelaa RPR, että se on maailman paras rallipeli. Mä en ole sitä koskaan pelannut ja kuitenkaan, mutta nyt sitten ajattelen, että tänä päivänä voisi olla Richard Burns päivä. Mä olen näitä uusia versioita kokeillut ehkä noin 10 minuutin edestä. Joskus aikoinaansa, nyt mä en edes tiedä toimiiko ratti tai mikä semmoinen, me joudun jotain päivityksiä lataamaan, kaikkia sun muita, että mä sain tämän käyntiin. Mutta aikoinaansa silloin, kun tuli aivan alkuperäinen RBR, niin sitä tuli pelattua paljon, mutta ehkä me lähdetään jollain, mä oon jotain humalamäkiä ajanut jollain fokuksella ilmeisesti viimeksi. Otetaan joku Suomen rata. En vielä tiedä yhtään, mikä rata olisi semmoinen, mikä on hassi, 7,8, hokkara gravel, hokkara snow, humalmäki 2, hyppyjulma, 6,2, sehän kuulostaa aivan loistavalta, otetaan semmoinen, mutta sitten autoksi mä veikkaan, että otetaan joku todella paska, siis niinku sellainen niinku oikeasti paska. Opel Ascona. Ei helvetti. Nyt mennään jo kyllä semmoisiin, että mä en oikein tiedä niin kuin oikeasti Opel Ascona. Ei varmasti nyt Asconaa. Mutta en mä toisaalta tiedä. Voisi se Asconakin olla semmoinen kokeilemisen arvoinen auto. Toi pösö kyllä kiinnostaa. Toi pösö olisi niin kuin Clio. Ei aivan liian uusi Clio, ei se saa olla noin uusi Clio. Ford Fiesta Rally 3, E30 BMW, 300 heppäinen, mä veikkaan, tuo menee mettään niin, että heilahtaa. Ei varmastikaan, se 208 Rally 4, ei. Vittu, kun se pitää aina mennä niin kuin näin. Alpina, Skoda Fabia VRC 6, Cupra, Leoni, Celica. Ei ehkä toi Celicakaan nyt ole semmoinen. Joku ihan helvetin huono auto, niin kuin sillä, että kokeillaan kuinka se toimii. Kakkoskoppale golfi, se, sillä me lähdetään. Sillä me lähdetään vetämään meidän ensimmäinen testi, jos pysytään tiellä. Ensimmäinen suoritus. Volkkarilla. Ai että, kunnon paskaloota. No niin, sitten joko lähdetään. 3, 2, 1. Pa. Yes, let's go! Hyvä, kun ei näe ollenkaan noista mittareistakaan mitään. Eikä niistä tarvitse nähäkään, siis vajataan rallia, eikä mitään nopeuksia. Itse asiassa tää on aika miellyttävä tuntuinen auto ajaa. Tai yleensäkin tää peli tuntuu aika hyvältä. Ui jumala, nyt menee kyllä. Mä ajattelin, että mä voin ottaa tällaisen golfin ihan helposti. Tää on niin helppo auto ajaa, jotta ei mitään järkeäkään. Mutta oikeasti pitää vissiin aika paljonkin mennä jarrulla. Noni, sehän oikeeni siinä hienosti. Ei tarvinnu ajaa tuonne. Ui vittu, mihinkä tää menee? Oi, ei puuhun. Tuonne noin. Näköjään, että mies on jäänyt ennemminkin golfilla. Eikä se nyt tähän voi sanoa. Sitä minäkin. Easy right, mutta 50. Siitä vaan vauhtia. Right, 30. Easy right. Sammuu, saatana. Ajaa tuohon alhaalle tuosta tienpenkalta, niin kumallista ottaa ja sammuu siihen. Eihän se niin toimi. Okei. Mut hauska sinänsä, että mulla on siis manuaalivaihteet oli, siis niinku keppiloota käytössä. Okei, nyt pitäis tietää.
Mä yrittäisin päästä nyt mieluummin tuonne tielle, kun kiippaisin mitään raitteja. Kyllä tämä vielä onnistuu. Tää ei ollut oikeasti mikään ihan helppo peli. En mä tiedä, olisiko tää ollut takavetosella helpompaa kuin etuvetosella. Tai jotenkin niinku semmonen, että tässä ei niinku... Tässä on aika huono vauhdin tuntu. Sillä ei niinku, että tässä ei niinku tunnu lähellekään vauhti sillä ei niinku, että... Siis... Niinku, että joo, vauhtia on, mutta sitten kun pitää ruveta jarruttamaan, niin... Sitten tää ei pysähdy, ei sitten millään. Sitten vaan niinku luistaa järkyttävän lujaa. No, eikö se tästä mene? Onko nyt vähän saanut osumaa, jota mä auton? Ei paljon. Jumalauta, mikä rotko tulee tossa. Onko meidän soratiet oikeasti näin rotkoosia? Noni, siitä ne. Easy right, 30. Ehkä tätä pitää kokeilla jollakin... Fast right, 30. Jollakin nykyaikaisemmalla right, 50. Autolla myöskin. Hyvä, lähti vielä käyntiin. Press escape for assistance. Me ei mitään assistanssia tänne tarvita. En tiedä, soota! Mun nyt pian tarvitaan. Ottakaa se konepelti helvettiin. Teikö täytyy sanoa, ettei nää hevon helvettiäkään enää. Kyllä se tie tuos. Lähteekö vielä käyntiin? Ei taida lähteä. Nyt olisi pakki. Nyt olisi vapaa. Nyt se pitäisi lähteä, mutta ei se lähellä. Tuo konepelti oli aika killeri. Vanhassa, aivan alkuperäisessä Richard Burnsissa oli se hauska, jotta ennen kuin on tullut näitä mitä mielettömiä fysiikkapäivityksiä, niin siinähän oli niin, että sai vetää ihan mihinkä tahansa mutkahan täpöllä. Ja sitten vain pudottaa vaihteen johonkin kakkoselle tai jotakin muuta, niin se pääsi joka mutka menemään niin sanotusti täysin. Ja se oli aika hauska. Fast right 30. Ei kyllä tää on kyllä vaikeeta. Ja pitää niin keskittyä noihin nuotteihin. En mä kerkeä noita nuolia katsomaan yhtään, että mihinkä suuntaan, että menee ihan niin korva kuulolla vain. Nyt on ainakaan pudonnut tuonne, mihin on pudonnut ennemmin. Fast right mun mielestä kuulostaa ihan silleen, jotta varmasti ojahan. Ja niin kuin olis mennytkin jo sen osittain. Niin, pudottanut jalkaa kaasulta. Ui. Hyvin menee golfilla. Pärkele, kun lukee. Ei edes oo lähelläkään. Tässä ei saa kyllä yhtään mennä niinku tavallaan sen mutkahan niin, että on jarru. Se lyö vai jarrut lukkohon ja vetää pöpelikköhön niin, että tuntuu. Oi. Sinne. Mene. Tuosta sitten tuonne vitsi. Tämähän on helppo peli. Ihan lastenleikkiä. Olisiko mitään vaikeampaa? Pauhia vaihteiden kanssa välämään, mistä tämä on, mutta... Mutta tosiaan jännä, että tämä ei toimi tämä golfi niin kuin kytkimellä ja vaihelaatikolla. Hyvin erikoinen. Tää on hauska auto ajaa.
Easy right, 70. Oi. No vittu, pakkohan siellä oli kivi olla. Eihän sitä ne muuten olisi mitään tullut, se siis kivi olisi olla. Nyt se kosla käyntihin, saatana, nyt mennähän! Pam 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 pam! Koska keittää? On! Tuosta tuonne! Tuosta tuonne! Jumalautta! Vetää golfilla aivan kauhea sivuliiras. Sitten tuosta. Tuonne joo, hyvin menee. Fast left, joo niin varmaan. Mä en usko tuota jätkää yhtään, se puhuu paskaa. Se kun sanoo, että fast left, niin se tarkoittaa sitä, että jumalauta jarruta jo. Seuraavaksi pitää melkein kokeilla sitä jotakin takavetoista. Tää etuvetoinen on vähän tällainen uskuvekoten. En tiedä, pystyykö tässä takavetoisella ajamahan kuinkaan päin. Ui jumalauta! Sinne meni yleisö! Voi perkele! Oikeasti se loppuu siihen, että ajat yleisöhön. Siihen loppu saatana ura. Hei, vai pääsinkö mä? State result for null. Ah, en mä tiedä. Kun siinä oli se maaliviiva ihan justiin, niin voi olla, että mä pääsin sinne ja voi olla, että en päässyt. En minä tiedä, kuinka se meni. Mut hei, kokeillaan seuraavaksi. Otetaan vaikka sama rata. Koska nyt vähän oppi. 3-2-3 matsta. Oi vittu, nyt on. Neliveto. Me tehdään niin, että me kokeillaan eka takavetosta, eli me otetaan se toi. Mä tiedän, tästä ei tule mitään muuta kuin sanomista. No ne, nyt on. 3, 2. Symmitkä soundit. No niin, takaveto, bimmeri right. Lähtee. Easy left, easy right. Mutta minkämoinen tämä on ajaa? Tämähän haluaa mennä aivan omia reittejä. Fast left, 30. Easy right, 50. Mut tässä on se, että vähän olemassa niinku paremmat jarrut. Fast left. Ihan satana kauhia vekotin ajaa. Tai en mä tiedä itse asiassa, tällä vaan menee vähän hiljempaa, niin... Fast left. Niin kyllähän tällä ajaa. Siinä mihin muillakin. Vähän tämä on tää liero menemähän, mutta... Itse asiassa ihan miellyttävä. Easy left. Easy right, 50. Tässä on varmaan paremmat renkaat tai jotain. Mä niinku tuntuu, että nää jarrukki vähän niinku ottais tässä, eikä olisi heti niinku sillain niinku toi golfi oli vähän semmonen, että se oli niinku saman tien kun jarruun koski, niin se oli niinku lukossa jarrut. Kuuma tulee tämän kanssa. Flat right, 50. Easy left, long, 50. Okei, okay, okei. Okay. Mihin ei mitään right tietoa. Tuonne! Jumaliste, tää on right hyvä. Tää on mun lempiaudi. Näistä kaikista kahdesta. Mutta mulla on siltikin vankka uskomus 3-2-3 Mazdaan, että se siirtyy ehdottomasti easy kyllä... Right. Kyllä niinku kärkeen easy kaikista. Left, tällä ei ole kauhean lujaa, tällä ei uskalla niinku oikein revitellä. Mutta aika lailla tuosta kaasun pumppaamismeininkiä. Okei, tuolta. Tuonne. Ai saakeli, nyt oli kyllä paha. Lähteekö käyntiin vielä? Lähde käyntiin. Come on, lähde käyntiin. Mä tykkäsin susta, vittu mikä romu, nää aina nää pemarit tämmösiä. Plus sitten vielä, mitä tää... Lähkääntiin. Mahtavaa, aivan upeeta.
Lähä käyntiin. Hyvä. Lähä käyntiin. Easy left, Titans. Miten se voi jo savuuttaa? Nää on nää pemarit tämmösiä. Voi vittu. Nyt tää leipo. Ja ei saa painettua edes vaihteita enää. Mene. Hyvä, kun ei niinku mitään tietoa mihin suuntaan. Tuohon puuhun. Ja vaihteisto selväksi. Voi paska. Hyvä. Sitten tämä on perkele vittumainen mutka tällä autolle. Käänny oikein päin. Käänny. Voiko tätä saada call for help? Mitä tapahtuu? Noni, sitten jatkuu. No, jengi kävi kääntää auton oikein päin. No, eihän tässä ole mitään. Näinhän tää toimii. Easy right, 50. Flat right, 50. Easy left, long, 50. Kai sitä nyt saa pemarin tuohon katolle sajaa, jos haluaa. Ei ole mikään muista arvostusta kyseistä romulootaa vasta. Romulootaa kohtaan. Tuonne. Noin. Sitten. Melkein uskaltaa vaihtaa vaihdetta, mutta siltikään ei kuitenkaan uskalla vaihtaa vaihdetta. Jump. Mihin on jump? Tossa vai? Easy right, 50. Enää puolitoista minuuttia, kun pysyisi tiellä, easy niin se olisi niinku suoritus siinä. Easy right, 30. Easy left, 50. Tuo puska on tappanut mut easy joka kerta. Se tulee jotenkin niin yllättäen tuolta. Vittu. Menoksi. Ei käy kuinkaan. Nyt antaa mennä. Siitä niin. No me mennään tällä alamäkivauhdilla maaliin. Ihan tällä paskalla pystyy ajaan. Tämähän on ihan liekkeissä. Viimeisenä Mazda. 323. Nelivetonen. Vittu mä pelkään tätä autoa ja valmiiksi. Täällä ollaan heti istutahankin jo niin lähellä tuulilla. Vittu mikä soundi. Nyt voin sanoa, että nyt on muuten vauhdin tuntua. Jo heti vähän toisella tyyliin. Tuollainen mikroauton ratti tuossa polvissa. Päästä tähän leukahinkkaa. Tai rattihinkkaa leuvasta parran, kun ajaa niin lähellä, mutta tämähän kulkoo. Oi, oi, oi. Okei, siitä ne. Oi, oi. Jännittää. Ei oo lähelläkään, hehehe. Paskan vitut. Täysillä vaan. Niin lujaa kun masukka kulkee, tai niin lujaa kun kuski tohtii ajaa. Pikemminkin. Oi, kyppälä jää. Ei käynyt kuinkaan. Matsina lähtee varmasti käyntiin. Ei lähtenyt. Mutta onhan tässä, kun täytyy sanoa, että vanhaksi peliksi, niin nykypäivänä niin todella hyvät fysiikat. Kyllä tää niin tuntuu niin tosi hauskalle. Ja mä tiedän, siis, kyllä kun tässä vain ottaisi jonkun yhden auton, millä opettelisi vähän ajamaan, niin esimerkiksi niin vaikka tämän Mazdan, niin kyllähän tästä voisi jotakin joskus tulla. Mutta nyt aivan randomilla vain, siis niinku, kun en ole tosiaan aikaa tätä pelannut edes, niin tää vähän vaikealtakin tuntuu, mutta Easy left.
vaan. Easy right. Tuolta. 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 Easy left. Sitten jostain easy tuolta right, ehkä. 50. Tuonne. Flat right, 50. Easy left, long, 50. Ehkä tuonne. Keep right into jump. Ei saatana, 70. Tää on paskamainen. Ei. Mä olin varma, että se pölähtää mettähän, mutta ei se mene. Easy left, 30. Osta noin. Fast right. Easy right. Tuosta tonne. Sitten pieni jarrutus ja kaasupohjahan. Pikkusen jarrulla sidotaan tossa. Oissa! No se oli peräpää. Peräpää. Se oli peräpää. Nyt ei voi kyllä moottori sanoa. Mittiä se ei. Eikä sanonut. Se on mitään ongelmaa. Pitäis vähän niinku täristämähän vai lujempaa. Paljon kivempi, että vähän tuntuu semmoista. Ralliautolla kuitenkin ajetahan, niin sellainen pieni tärinä on niinku mun mielestä mukavampi juttu. Eikä ollut lähelläkään tuosta. Oh shit. Oli ja siitä. Kuinka tuo konepelti voi olla noin lintas? Sehän oli perä mikä osui eikä keula. No, mä ymmärrän. Matsda on vetelä auto. Tonnikalapurkista tehty. Niin kyllä se, jos perähän tulee tälli, niin saattaa se vetää konepellinkin siinä samalla solomaan. Jumalauta, tää on nopee. Tuonne vaan. No ei mitään tietoa tästä radasta. Kai se täällä jossain on. Se maali. Aikaansa, kuten tieto päästään, niin eikä se maali sieltä tuu. Easy right, 50. Easy right, easy left, 50. Mene. Easy right, easy left, 30. Easy right, 70. Tuolta noin, oho. Easy left, into, over crest, 30. Easy left, sitten tuolta. Crest, 50. Tuolta. Easy right, 30. Sieltä. Tämähän menee aivan niinku ajatus tää auto tässä tiellä. Easy right, Titans. Easy left, 30. Ei saatana. Vittu jos hajos. Ei hajonnut vielä. Noone. Tätä heti huomaa niinku. Mats Dyers hajoo, mutta jos olisi ollut pemari, niin liekkiä olisi näkynyt. Sieltä. Tuolta. Tuonne. Eikä se maali nyt jumalauta tule. Easy right, 30. Oh, niin väärähän suuntahan vaihtaa. Easy right and over crest. Jumalauta. Nyt pitää ajaa siihen samahan ihmisläjähän. Oh, kyllä, maaliin pääsi. Mitä se meinas? 4-3-3, eikö tää mennyt satana hitaammin kuin sillä golfirytkyllä? Olipa hauska. No joo, mutta meikäläni kiittää ja kuittaa, kiitos, että olette mukana tsiikaamassa Richard Burns Rally. Tämä oli oikeastaan hauskaa. Mutta seuraava video on ensi kertaan. Muistakaa, että teiltä kanavassa sekä peukuttaa huomenna. Toivon mukaan Finnish Army Simulatoria. Moi moi!